Valossa mitä ihmettä se teet? Mitä se teet? No, ei mitään dramatisointia. Jätkä yritti saada yhtä hienoa kuin sitä edellistä videoa. Tehdään silleen, että pistä vaikka se, siis sinun hommat voi tehdä tuo kameran jalka ihan hyvin, niin pistä se siihen standille ja tuu vaikka viralliseksi valvojaksi tai jotakin. Jätkä inhoista. No niin, nyt loppu. Action! Siellä voit vaikka kertoa mitä me tehdään. Liikennekoulu, mikä on virallinen arvonta käynnistyy. Elikkä hirveästi palkintoja mitä luvattiin Tykänneelle ja Jakaneelle, eli on hupparia, on pipoja ja on polttoainelahjakorttia, leffalippuja ja sitten lahjakortti meille, eli paras kaikista. Ei kai tässä. Aloittaanko eka vaikka Tykänneelle? 1, 2, 3, 4, Risto Kärki. No ei mitään, ota noista joku numero mikä näkyy. Siinä on 8, tulee joku numero 8. Näin. Sitten on palkinnot arvottu ja palkinnot saa noutaa itse asiassa keskusta-autokolta uskoisin näin ja jonkunlaiset Facebook-ohjeet näille tulee. Ja tuosta Lukasitpa kuule Tapsa vielä virallisena valvojana tuon listan. Elä sitten lue kun kannattaa. Lukakaa, minä menen tänne toiselle. Lukakaa Tiinassa sitten. Elikkä voitoja meni Liisa Korhonen, Risto Kärki, Heidi Turunen ja Pipo ja Miro Hirvonen, Niko Heikkinen, Petri Suominen. Sitten polttoainelahjakortti Karoliina Piippo. Ja leffalipulle meni Marju Hämäläinen ja Eerikka Lalli. Ja sitten meidän lahjakortti meni Vili Arvosen. Noniin, kannattaa tykkäillä meistä Facebookissa, kaikkea jännää. Tiina sanoo vielä hei hei. Heippa!